Siinä on harjoitus tehdä tuo. Sulla on aikaa tehdä tässä harjoitusta ja teet sen harjoituksen vaan siitä. Tota, tota 15. Nyt kun on harjoitus tehty, mitä siellä oli siellä lapussa? 2x5, 40 ja 2x3 ja 50. Ja sä oot nyt sen harjoituksen tehty? Tää on vähän niin kuin mulle aikea. No, mutta onko sä sitä mieltä, että sä oot tehty? No, siihen. Onko tää kertomerkki vai plusmerkki? Ja näin. Niin. Aluksen palveluja kehitys uusi merkki.